No niin, meillä on hallinnon edustajia sekä Suomesta että Ruotsista. Lankojen päässä Jens, täällä Lensstyrellistä Dan. Elias on sitten täältä niin kuin matkailupuolen edustajana, Kalervo Aska, Jokivarren äänenä ja sitten Perinnekalaskosen puolelta Peltarin Pekka, ammattikalastajien edustaja. Tosiaan ei sijaistakaan sitten näy paikalla, että jäämme hieman vajaaksi, joka on sääli. Pikkusen painottunut puheenvuorot tosiaan Jokivartelta olisi mielellään otettu tähän sen, mutta koitamme sitten suhtautua siihen sillä lailla, että meillä ei ole sitten ammattikalastuksen edustajaa mukaan. Mutta tässä vaiheessa niin ei tarvitse enää esitellä itseään, että varmaan olette tosiaan tullut tutuksi yleisölle ja tuonne lankojenkin päähän, niin lähdetään suoraan asiaan ja varautukaa yleisössäkin, niin nostaan kättä ja kysymään sitten jatkokysymyksiä. Ensimmäinen tämmöinen, ja Jon, käännä sitten perässä. Miten keskeisenä te pidätte sellaista muutosta kalastussääntöön, että muutoksia voitaisiin tehdä esimerkiksi kauden keskellä? Ja frågan är i all äntligen, det är väl till Jens och Dan, att hur skulle, vad skulle vi kunna göra för förändringar i regelverket för att kunna ändra regelverket under säsong? Vad behövs för att vi ska kunna implementera det? Vet inte vem av er som vill ta den pucken. Kuka aloittaa? Hör ni mig? Hör du oss? Ja, det gör jag. Att förändra regelverket under säsong är ju svårt utifrån nuvarande förfarande. Det är ju i så fall ifall man utformar avvikelse på ett sätt som skulle kunna innebära en viss flexibilitet under året. Men det måste ju också då vara tydligt och förutbestämt redan när man beslutar om avväxten under våren. Det är ju komplicerat så tillvida att det är en ganska så kort säsong. Besluten tas innan säsongen påbörjas. Så, ja. Kysymys ei tosiaan ollut, että kuinka vaikeaa se on, vai kuinka tärkeää se on. Ja, anteeksi. Ja, frågan är hur viktigt skulle det vara att få till en sån ett nytt förfarande, alltså så att det går att ändra regelverket under säsong. Hur var... fungerar det här? Okej. Om du frågar mig och Länsstyrelsen, vi har ju studerat det här lite grann på studieresor runt om i världen i olika projekt som har handlat om laxförvaltning. Och tänker man efter vad som hände 2023 när det visar sig att den vetenskapliga rådgivningen inte är så säker som vi hade hoppats, så tycker jag man kan säga att den här funktionen i ett förvaltningssystem är väldigt viktig. Vi har sett i östra Kanada, Quebec, ett väldigt bra exempel där man tillämpar det här aktivt. Och det fungerar mycket förenklat så att man har en räkning av uppvandrande lax som vi har i Kattilakoski lyckligtvis. Man har sedan en avstämningsdatum under säsong när man då gör en säkrare prognos över hur säsongen kommer ut. Och då ser regelverket ut fram till avstämningsdatumet ser ut på ett sätt. Och sen tar man nya beslut efteråt. Det innebär släpper man mer catch tags eller släpper man färre eller stoppar man fisket. Det är klart att det är genomförbart rent tekniskt även i Torneälven. Men som jag sa tidigare, vi har ett långsamt och trögt regelverk. Och hela systemet runt det är långsamt. Så vi skulle få fundera lite grann på hur man skulle få till det. Lite som Jens var inne på här också. Jo, tästä voisi jatkaa ja pidän myöskin erittäin tärkeänä sitä, että me pystytään reagoimaan olosuhteiden niin vaatiessa kesken kauden. Ja se, että oli kyse sitten matkailutoiminnasta tai paikallisesta vapaa-ajan kalastuksesta, niin mä uskon, että se reagointi on täysin mahdollista, kunhan se on etukäteen suunniteltu, ettei tulla sillain kanihatusta ratkaisuiden kanssa kesken kaiken. Mutta pidän erittäin tärkeänä sitä kykyä nykypäivän yhteydenpidon ja teknologian mahdollistaessa sen. Oletteko samaa mieltä siellä?
Niin, meikäläinen ajattelee sen niin, että se voisi olla eräänlainen peräseinä. Että se ei voi olla niin kuin yleisenä käytäntönä, että voi adaptiivisesti nopeasti säädellä. Hän ei pidä sitä niin kuin perusteltuna. Mutta sitten jos tulee erityistilanne, kalakanta on erityisen heikko, niin poikkeustilanteessa niin pitäisi olla tämmöinen mahdollisuus säännellä sitten nopeastikin. Mutta ei missään nimessä tämmöisenä niin kuin systemaattisena vuosittaisena juttuna, että paremminkin tämmöisenä peräseinänä. Okei. Okay. Minun pitäisi ensin sanoa se vaan, että koska me aloitetaan näitä sidosryhmäkeskusteluja, niin mä en tänään ota kantaa asioihin, vaan me tietenkin halutaan olla avoimia eri näkemyksillä, niin en mä voi ruveta nyt niin kuin linjaamaan asioita, mutta kuitenkin mä voin puhua niin kuin vähän omissa nimissäni ja tällaisena omana reaktiona, niin minusta tämä voisi olla ihan hyvä tällainen säätelyväline. Esimerkiksi me ollaan puhuttu siitä, että kun myydään niitä lupia, niin esimerkiksi niitä voisi annostella vähän eri tavalla alkukaudella kuin loppukaudella ja näin poispäin. Joo, sinänsä periaatteena kyllä tärkeää, että sitä pystyttäisiin reagoimaan tällä tavalla nopeastikin, mutta se ei ole aivan yksinkertainen asia. Jos ajatellaan yritystoimintaa, että se on myynyt niitä lupia tai on myynyt niitä kalastusaikoja ja paikkoja ja sitten yhtäkkiä tulee muutos, niin se on yrityspuolella tosi hankala tilanne käytännössä. Ja sen takia minä olen kyllä vähän tuon Kalervon kanssa samaa mieltä, että se ei voi olla tämmöinen helppo ratkaisu, vaan se on aika lujan takana, jos semmoinen tehdään, että sillä on niin isot vaikutukset tuolla jokivarren yrityspuolella, mutta sitten toinen asia, jota minä olen miettinyt tähän tilanteeseen liittyen, niin kun me kuitenkin Tornionjoki tulee olemaan primus motor tässä, jota seurataan ja tutkitaan, niin me emme tällä hetkellä tiedä sitä, että kuinka paljon meillä loppujen lopuksi jää tuonne mittarin alapuolelle kaloja. Jos me ajatellaan porrastamista sillä tavalla, että nousun mukaan, niin pitäisi myös pohtia sitä asiaa, että onko meillä oikeasti, löytyykö meillä toista paikkaa tuonne alajuoksulla olevalle mittarille, että me tavallaan pystyttäisiin sitä vielä tarkemmin seuraamaan. Silloin se mahdollistuu tämäkin asia niin, että sitä voidaan tarkastella koko pitkää jokea vähän niin kuin paloina. Että tässä on niin kuin monta asiaa, jotka pitää ottaa huomioon tässä tilanteessa, mutta se ei ole helppo ratkaisu, sanotaan näin. No niin, käänkö minä ruottiksi? Joo, lyhyesti tässä vielä tiivistän ja sitten vai vaikka jon tiivistelmän kääntää. Eli perälautaratkaisua esitettiin, että sellainen tarvittaisiin mahdollisesti, mutta nimenomaan, että sillä on vaikutuksensa. Ja sen takia sitä pitää hyvin tarkkaan miettiä, koska se vaikuttaa sitten erinäköisiin, ei pelkästään kalakantoihin, vaan nimenomaan sitten siihen kalastukseen ja yritystoimintaan muun muassa. Joo, alltså överlag så är väl panelen ganska överens om att det hade varit bra. Det finns inget lätt system för det för tillfället, men det kommer även många synpunkter om, eller i alla fall två skarpa synpunkter om att man ska vara väldigt försiktig med att ändra regelverket under säsong. Till exempel om man funderar på turismnäringen som säljer eller resor och du säljer till augusti och du i juli kommer på att vi stänger augusti. Som ett exempel. Så att man ska vara väldigt restriktiv med att använda sig av möjligheten att ändra regelverk mitt under säsong. Det kommer även en synpunkt om att om det finns möjlighet, eller om man skulle föra en diskussion om att flytta räknan från Kattilagoski söderut i älven för att få en bättre räkning på laxen som kanske stannar längre söderut längs älven. Och därmed en bättre adaptiv förmåga. No niin, otetaan vähän jokivarren sitten. Ehkä tässä seuraava on tuonne Askan ja Pelttari ja Keliaksenkin suuntaan.
Mitä Jokivarressa oltaisiin esimerkiksi valmiita tekemään, jos merikalastuksen aloitusta siirrettäisiin? Miten Jokivarsi tulisi vastaan? No, sillä tavalla sanoin... Odota, otetaan tuohon käännös vielä. Joo, anteeksi. Ja, frågan, nästa fråga är att vad hade vi, vad hade älvförvaltningen kunnat tänka sig, eller hur hade älvförvaltningen kunnat mötas om vi funderar på att havsfisket skulle kunna flytta fram sitt startdatum? Hur kan vi möta upp havsfisket från älven? Det är nästa fråga. Jo, niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin omassa puheenvuorossani, että tämä... Näitä ratkaisuja, jos aiotaan ja kun tarvitsee tehdä, ne täytyy koskea koko vaellusketjua. Se ei voi olla sellainen ratkaisu, että se koskee vain jokea tai että se koskee vain merialuetta. Joskus on taakse jääneenä vuosina ajateltu, että se koskee vain yhtä kalastuspaikkaa, niin asia ratkeaa. Mutta se me tiedämme, että näinhän se ei tietenkään ole. Eli kyllä, jos konkreettisesti kysyt, mitä ollaan valmis tekemään, niin meillä oli jo viime keväänä kalatalousalueen hallituksessa pohdittu tällainen esitys, joka olisi koskenut myös jokialuetta sillä tavalla, että oltiin valmiita miettimään kiintiöitä, kausikiintiöitä eri tavalla kalastaville ryhmille ja miettimään myös niitä kalastusaikoja, että siellä kyllä joustavuutta on mahdollista tehdä ja Jokivarsi pystyy tulemaan vastaan tässä tilanteessa, mutta katsotaan, että se on tasapuolista, että se tehdään kokonaisuuden näkökulmasta. Ja mielenkiinnolla oli mukava kuulla tuo Orjan, kun sanoi saman asian, että se koskee koko vaellusketjua, kun lähdetään tarkastelemaan sitä. Aloitteko Kalervo ja Elias kommentti? Joo, kiitos. Tämä oli kova kysymys viime vuonna ja niin kuin Orjan tuossa totesi omassa puheenvuorossaan, että ehkä tehtiin liian vähän viime vuonna. Ja me tutkijat täältä, ELY-keskus ja monet tahot, Rajajokikomissio ja Jokiseura, sitten lähti siitä, että tarjotaan niin kuin kättä merikalastajille, että niin joilla sitten puututaan kalastusaikoihin, jotta olisi niin kuin sitten yhdenvertainen sitten se kohtelu, että molemmissa sitten leikattaisiin sitä kalastusaikaa, mutta kävi niin, että sitä leikattiin vain joelta. Ja siitä on tullut erittäin paljon jopa vihapostia. Minä olen saanut hirvittävän määrän niin kuin siitä syytöksiä ja vihapostia, että se on minun syy henkilökohtaisesti, että joelle leikattiin sitä aikaa. En halua uudestaan lukita kantoja etukäteen ennen kuin katsotaan sitä kokonaisuutta ja se... Kaikki nämä sääntelyelementit tuohon esille. Orjan toi esimerkiksi sen, että jos vaikka kalastuslupia myönnetään sillä vaiheittain, kesäkuussa, heinäkuussa, elokuussa, tai sitten pannaan tiukka kiintiö, yksi lohi per kalastaja koko kesä, tai kaksi maksimissaan, tai tämmöisiä. Minä haluan kaikki nämä ensinnä pöydälle, ennen kuin olen valmis ottamaan viime vuoden kokemuksen perusteella kantaa tähän esittämäiseen kysymykseen. Sinänsä hyvään kysymykseen. Kiitos. Kalervo veti kyllä hyvin, että tässähän on suht vaikea ottaa kantaa ja hyvin niin kuin aloitettu se, että me aloitetaan se yhteistyö. Sehän tässä on nyt se tärkein juttu, mutta äkkiä voisi heittää sellaisia asioita, niin kuin Pekka mainitsi, niin kalatalousalueen hallituksessa puhuttiin kalastajakohtaisista kausikiintiöistä ja se on ehkä se selkein, mitä me tullaan tässä tilanteessa tarviin ja helpoin tapa lähteä tältä joelta tuomaan. Samalla lailla sitten myöskin me voidaan ruveta katsoa niihin käytettäviin välineisiin. Eli niin kuin vanha kunnon nostokoukku, haavikysely, onko joku valmis uitettavaksi vai ei haavin kanssa, siitäkin on kokemusta, mutta nämä on kysymyksiä, joihin täytyy lähteä porukalla hakemaan niitä vastauksia tässä, että paljon meillä on vaihtoehtoja, se on ainakin varma, ja nyt kun se työ aloitetaan hyvissä ajoin, niin saadaan valmista ensi kesällä jotain ja tulevaisuuteen sitten vielä enemmän. Hyvä. Miltä se enonti? Mä hiin todella ruoan. Okei. Haluatko kääntää lyhyesti? Joo, nämä on kortfattat. Alltså, alla är väl överens om att vi måste mötas. Alltså, vi kan inte bara satsa på en del av
vandringsvägen, utan det är både havet och älven som behöver steppa upp. Och att vi var redan beredda redan förra året att ta tag i det, men ja, det var älven som många tycker tog det stora slaget, men man är fortfarande öppen med att satsa även kunna kommande år. Tekniikalle kysymys. Saadaanko me tuolta striimin päästä, eli Teamsin kautta, Jarno A. kuulumaan, eli annetaan hänelle mikrofonin käyttölupa. Jarno vielä. Onko Jarno A. vielä langalla? Joo, täällä ollaan, jos kuuluu. Joo, eli olen Jarno Aaltonen, Suomen ammattikalastajaliiton puheenjohtaja. Koko päivän seurannut keskustelua mielenkiinnolla. Kiitos. Ja jos saat vielä Jarno videonkin päälle, tässä tulee seuraava kysymys, mihin varmaan Urjan tai sinä varmaan kommentoitte siihen sitten. Kuinka kriittistä ammattikalastukselle oli siirtyä varhennettuun kalastukseen? Miksi sitä asetusta sitten niin kuin uudistettiin ylipäätään silloin 2007? Mitkä ne oli ne syyt, mitkä siihen ajoi? Toki lohitilanne oli parempi, mutta mitä siellä oli kaikkia taustalla, että se asetus sitten piti säätää? Frågan var nu, vad är anledningen till att man flyttade startdatumet 2017 i havsfisket? Joo, ja jos mä vastaan näin, että siitä on jo aika monta vuotta. Muistaakseni se annettiin keväällä 2017. Ja silloin elettiin aika lailla toisenlaisia aikoja. Olikohan se niin, että vuonna 14-16 nousi 100 000 lohta molempina vuosina suunnilleen, niin se oli siinä mielessä paljon myönteisempää aikaa. Ja kalastajathan on elänyt tämän aikasäätelyn kanssa koko ajan melkein, 90-luvulta asti, ellei aiemminkin. Ja he ovat niin kuin pitäneet sitä ongelmallisena, koska monella rannikkoalueella lohet tulee hyvin lyhyenä aikana, ja jos ei saa rysiä laittaa veteen, niin sitten se lohi on jo mennyt. Ja silloin ei saa mitään oikeastaan saaliiksi. Ja siinä myös toimii se logiikka, joka on tärkeä myös tämä jokialueelle, eli juhannus. Ihmiset haluaa juhannuslohta ja mielellään kotimaista sellaista, ja silloin hinnat ovat korkeita. Jos sä pääset niihin markkinoille, niin sun saaliin arvo on paljon alhaisempi. Niin tietenkin tältä pohjalta kalastajat ovat pitkään toivoneet, että he olisivat voineet aloittaa aikaisemmin. Ja me siinä tilanteessa silloin niin Luken tutkijoiden kanssa käytiin sitä läpi, ja he totesivat, että näin rajallisena, koska nythän kalastajat saa vain laittaa yhden rysään ja sitten kaksi ja niin poispäin, niin se on mahdollista. Ja sittenhän on myös evaluoitu sitten tätä kalastusta ja toistaiseksi todettu, että ei se niin kuin sellaisena muodosta uhkaa tälle Tornionjoen kannalle, näin tiivisti sanottuna. Niin ne olivat ne syyt, ja kun tässä Kalervo sanoi, että se oli tietenkin kovin ikävää, että sua syytettiin siitä, että vain joella aikasäätelyä tiukennettiin. Se oli täysin perusteetonta, et sä ollut mitenkään syyllinen siihen, vaan viime kädessä viranomaiset tekee päätökset, ja ilmassa oli kaikennäköisiä muitakin esityksiä kuin tämä aikasäätely. Mutta sen voisi ehkä todeta tässä, että jokialueella ei ole säädelty kalastuksen aloitusaikaa aiemmin, vaan aina on voitu aloittaa siinä kesäkuun alusta, kun merellä kalastus on alkanut huomattavasti myöhemmin. Ja periaatteessa täällä jokisuun edustalla 17.6. eli se on niin kuin 17 päivää myöhemmin kuin jokialueella. Niin se on mun mielestä ihan hyvä, ihmisten pitää myös mielessä. Kiitos.
Jarno, täällä on kuultu päivän aikana tiukkojakin mielipiteitä esityksistä, esimerkiksi sen joko aikatauluasioissa, eli tuon pyynnin ajoittamisen suhteen, aloituksen myöhentämisestä, jopa niin kuin kieltämisestä joksikin ajaksi kokonaan ammattikalastuksen. Ja mieluummin ennen kuin tämmöisiä niin kuin suoria mielipiteitä kuulee, niin kuulisi myös sitä, mitä siihen liittyy, mitä asioita sillä taustalla on kaikkea tuossa, että jos esimerkiksi tuosta varhennetusta luovuttaisiin uuden asetuksen mukaan sitten alakas myöhemmin. Onko näin niin kuin Urjan tuossa juuri sanoi? No kyllä ainakin mun tapauksessa on niin, että mun loppuun lohen kalastus jo juhannusviikolla periaatteessa. Sen jälkeen parvet on mennyt tätä traumaseudulta ohi ja mä rupean juhannuksen jälkeen nostaa pyydyksi ylös. Et mun on ihan turha laskea pyydyksi enää 16 päivä. Silloin kun saa laittaa neljännen pyydyksen veteen silloin 16 päivä, niin mä olen muutaman vuosi laittanut ja mä olen 1-2 lohta saanut siitä pyydyksestä. Se tarkoittaa ainakin mun tapauksessa sitä, että minun henkilökohtainen kiintiö, mikä täällä on, niin se todennäköisesti myytäisi sinne pohjoiseen jokisuu eteen. Ja mun mielestä tekisi taas enemmän painetta siinä pohjoisen kalastukselle ja siihen Tornionjoen loheen. Täällä on kuitenkin tässä istutettuja kaloja, mitä pyydetään täällä meilläkin alueella, tuossa Kokemäenjokea ja muuta, niin kuitenkin mun saalista noin 25-30% on istutettu kalaa, ja mä katsoisin, että se painee enemmän sitten Tornionjokea ja Tornionjoen kantaa. Ja samassa se veisi multa mahdollisuuden pois kalastaa sitä lohta. Kiitos. Jon. Ei halua, että tulkataan enemmän ruottiksi, mutta yritän kerätä mukaan. Ja svaret på frågan kommer här framifrån att varför man startade upp fisket tidigare handlar mycket om att det var tre viktiga punkter egentligen 2017. Vi hade ett högt antal laxar, det gick upp över 100 000 lax i Torneälven till exempel. Det handlade även om att det var viktigt att få lax till midsommar eftersom att priserna är höga. Och det var marknaden som efterfrågade, om jag tolkade det rätt. Men även att södra delen av kusten ska ha en möjlighet att fiska lax. För att stora delar av laxen hade passerat södra delen av kusten om man hade förlängt eller senare lagt starten. Så att det var sammanfattat de tre punkterna. No niin, koitetaan välillä enempikin kääntää sitten. Että joo, yritän. Minä yritän puhumatta suomea. Pitkiä pätkiä. Seuraavaksi puhutaan vielä Ruotsin lohikiintiöstä. Ja, se kalastettiin käytännössä kokonaan Tornionjokin suulta. Tämä on tietenkin niiden muiden jokien heikkojen kantojen kannalta varmasti hyvä asia, mutta mitä riskejä te näette siinä, että se Ruotsin kiintiö painottuu nyt tähän pohjoisimmalle alueen ja Tornionjoen kaloihin kokonaisuudessaan? Vad ser vi för risker i Sverige med att laxkvoten fångas upp i ett så litet område, alltså uppe i norra delen av Bottenhavet? Ja, det är kanske en fråga till mig i första hand. Ja, Bottenviken. Nej, men jag vet inte om Jens vill svara på det här eller. Hör ni mig? Hörs ingenting just nu. Nähä. Fortfarande inget. Hallå. Vi hör. Ja, tack så mycket. Situationen har varit som den har varit tidigare, så att en stor andel har fiskats upp i de norra delarna utanför Torneälv. Det är ju för att det betyder en täthet av lax där och produktionen av lax i Torneälv som härstammar från Torneälv har varit hög tillsammans då med även lax från Kalix älv och så vidare.
Och det har delvis varit en del av den svenska inriktningen då att dels fördela kvoten gentemot odla lax eller rikta fisken mot odla lax, men också få de starka vildlaxbestånden. Och då har ju under en lång rad år Torneälven varit ett av de bestånden. Nu behöver vi ju se det i ljuset av situationen som den är just nu. Och utan att föregå hur vi kommer fördela kvoten inför 2025 är vi, så är ju i alla fall kvoten högst begränsande, och jag skulle nog vilja påstå att hur den fångsten kommer fördela sig längs med den svenska kusten, det är väldigt hög utsträckning beroende av hur vi fördelar kvoten då. Dels beroende på område 30 men även område 31. Kyllä. No minäpä yritän kääntää suomeksi, että no sehän on helppoa, kun vastuus on se, että enimmät lohet menee Tornionjokeen. Ja Jen sanoi, että vielä vähän aikaisin sanoa, että miten ensi vuoden kiintiö tulee näyttämään, mutta siellä on se vaikea kysymys on, että jos me päätämme pitää kiintiötä alue 30 vai 31 vai kummakin alueet, että se on siitä kiinni nyt ensi vuoden kiintiöstä, mutta se no, lyhyt kysymys on sen takia, että Tornionjoessa on enemmät lohet. Får jag kommentera det där också? Det är ju så här, vi har ju det dominerande fisket utanför Torneälven är ju svensk yrkesfiske. Men man måste tänka på att den här laxen beskattas ju över hela Bottniska viken. Om ni kommer ihåg, minns inte vem det var som hade framme kartan med pajerna som visar genetisk sammansättning, så vandrar den här laxen på finsk sida och är den dominerande andelen av fångst i hela finska kustfisket på vägen upp. Så man bör lyfta blicken från det. Vi har även några terminalområden på finsk sida alldeles intill med fri fiskestart och så. Så med all respekt för vi måste överväga hur det fiskas i den lilla triangeln utanför Torneälven. Men det här problemet eller frågan är betydligt större än det. Dessutom har vi haft en utveckling, för man blir lätt, ni minns kanske tidigare att jag nämnde det här med perspektiv över tid. Vi har haft en utveckling från när vi en gång i tiden hade enorma laxkvoter ute i havet. Det har vi inte idag. Normala år tas det betydligt mer laxar i Torneälven än det tas ute i yrkesfisket utanför. Och då ska man veta att det yrkesfisket, det är inte bara Torneälvslax. Det är Kemälvslax, det är Kalixälvslax och förmodligen några stammar till. Men i Torneälven, där är det bara Torneälvslax. Så vidga blicken. Det här fisket utanför mynningen saknar inte betydelse, men frågan är betydligt större än så. Tack. Lyhytkään. No miepäkään. Jo, Dani sanoi, että se on pitää muistaa, että tämä lohi, joka nousee Tornionjokeen, se nousee niin kuin Suomen rannikkoa pitkin. Ja sitä kalastetaan niin monessa paikassa, muuten kovain Haaparannan ulkopuolella, että pitää sitäkin muistaa, että se on monet, joka sitä lohta kalastaa. Hyvä. Sitten oli yleisökysymys tullut. Ja oliko tuohon vielä mahdollista vastata? On. Itse asiassa sinulle on tulossa seuraavakin sitten, mutta kommentoin lyhyesti vielä. Niin, no, lyhyesti vain tuosta, että totta kai se vaikuttaa meille Tornionjoelle, se, että pyydetään niin Tornionjoen edustalla merellä pois. Että esimerkiksi viime vuonna en raskinut laskea venettä vesille ollenkaan, ja hyvin monet, suurin osa paikallisista, niin jätti laskematta venheet vesille, eikä kalastanut ollenkaan. Että kyllä se sillä tavalla vaikuttaa aivan ratkaisevasti, että niin Tornionjoen lohta viehään. Että me näemme, että se ei ole lähelläkään tieteellistä vaadittavaa tasoa, ei puolivälissäkään, niin emme me silloin kalasta ollenkaan. Kiitos. Eli vaikuttaa kalastukseen. Joo, jos minä ymmärrän, en oikein saanut sinua tietoa, mitä sinä meinasit, mutta että jos minä ymmärsin oikein, niin sen on, en voi tulkata tuota. Niin ruotsiksi? Joo, hei, se on, en oikein saanut sitä tietoksi. Mä voisin Jermi myös lyhyesti vastata på svenska den här gången. Ja den här frågan om var Tornionjoelax tas, så den är ganska bra. Det är något vi har diskuterat med Dan och Jens många gånger och med Håkan, och jag tycker att vi har haft bra diskussioner, och
småningom kommit till att en sån här förståelse att vi har en lite olika struktur i våra fisken. Det är som Dan säger att på finska sidan så fiskar man mycket mer i älven. Det är finländare som fiskar här i älven. Den absolut största delen. Men sen när vi går till det där området i mynningen så råkar det vara så att den svenska gränsen går över en udde så att den vandrande laxen kommer in på den svenska sidan. Och där finns bra områden för ryssjefiske. Och där tar Sverige kanske merparten av sin lax i det området, av Torneälvens lax. Och vi fiskar sen kanske lite mer av den liksom i kusten. Men på sätt och vis så tycker jag själv att det är en ganska bra balans när man ser på helhet. No, jos minä väittäkö sanon suomeksi sitten. Kyllä. Oikeastaan sanon vain yhden asian. Minä uskoisin, että jos sellaisen ratkaisuun päästään tuossa jokisuulla, että voitaisiin aloittaa yhtä aikaa se pyynti, sekin tasapainottaisi sitä tilannetta suomalaisten ja ruotsalaisten kesken, mutta se, että Ruotsin kiintiö täyttyy niin nopeasti, niin sehän kertoo vain siitä, että A, sitä kalaa on, ja B, se pyyntiponnistus on aika voimakas. Ei muuta. John Lyhykän. No, miepä käännän ensiksi suomeksi. Sitten oli puheita, että kyllä sitä Ruotsin merellä kalastetaan aika kovin. Ja se alue menee aika hyvässä paikkaa Ruotsin puolelle, että siitä saa hyvät saalit. Mutta samalla, jos katsoo, vai sitten on ollut puhetta kokouksissa, että jos katsoo sitä, niin kyllä se jokikalastus on enimmäkseen Suomen puolella. Että, ja sitä, jos minä sain sen oikein, että jos laskisi joka loheen, niin kyllä se on aika hyvissä numeroissa, että kyllä Suomi ja Ruotsi saapi siitä oman osansa. Ja sitten viimeinen, sen sista delen voi, että... Ja, anta olla. Mitä se, anteeksi, mistä se oli? Jag sa det att om ni kan finska och svenska sidan starta på samma datum när på finska och svenska sidan, så det skulle vara en lösning på problemen. Och sen när jag sa det att på svenska sidan det alla laxar det har fångat några dagar, det menar att det finns laxar, och det menar också så att det fiskeansträngning, det är ganska stor. Kiitos. Ja loppusuoralla ollaan, ja erittäin paljon tuossa varmaan heräisi myös siellä yleisössä. Mennään me sitten yleisön kanssa keskustelemaan ilmeisesti ajan loputtua illalliselle näistä samoista asioista, mutta vielä sellainen. Jos kalastusjoella päätettäisiin keskeyttää, että tämä säännössä olisikin mahdollista, ja se tulisi se perälauta vastaan. Jos kalastusjoella päätettäisiin keskeyttää kesken kauden, niin kuinka se tehtäisiin tasapuolisesti? Jokivartta, sen kalastajia ja matkailuelinkeinoa ajatellen. Joo, en lite klurig fråga. Om den nu skulle vara möjlighet att stoppa fisket mitt under säsong, hur skulle man lösa det och hur skulle man ersätta, ja, om jag förstår frågan rätt, anläggningar, turistföretagare längs älven? Ja, tuohon on kauhean vaikea vastata tyhjentävästi. Voi olla vain tämmöisiä olettamuksia, mutta tämmöinen yhtäkkinen arviointi, sanoisin, että ei se ole mahdollista tehdä tasapuolisesti. Joku on kerinyt, jos
heinäkuun 10. päivä päätetään lopettaa se, niin joku on kalaa saanut, jopa syönyt ja saanut pakkassa ja toiset ei ole vielä aloittaneetkaan sitä kalastusta. Ja joku on ostanut sen majoituspaikan ja kalastuspaikan jo ennakkoon ja jääpi hommat tekemät, että se ei ole helppo juttu ja sen takia se on viimeinen peräseinä, jos yleensäkään voidaan siihen mennä. Että jo kaikki muut keinot ehkä voisi sanoa, että saattaisi olla helpompia ratkaista vähemmillä vaurioilla. Näin yhtäkkiä ajatellen. Ei mulla mitään parempaa ratkaisua kyllä ole. Urjan varmaan ei halua kommentoida tuohon. Mie käännän näiden kaikista väliin. Niin hyvä. Joo, Toro tolkkar meillä on, så jag inte glömmer bort. Men det kommer fram till att det är ingen lätt nöt att knäcka. Alltså, det kan ju vara så att stänger du fisket 10 juli så har halva älven hunnit fiska stora delar av säsongen. Medan den norra delen av älven har inte ens kommit igång ännu. Så att det finns förhoppningsvis många bättre lösningar än att stänga fisket helt mitt under säsongen. Joo, kiitos. Minunkin mielestä se aiheuttaa kyllä yrittäjille valtavat menetykset ja aiheuttaa valtavat riiat sitten, että kun Vängelläkin joudutaan kohtelemaan, niin kuin Pekka sanoi, ihmisiä niin kuin epätasa-arvoisesti, niin kyllä pitää keskittyä muihin niin kuin kalastuksen säätelymenetelmiin kuin tämmöisiin aivan niin kuin pakottaviin perälauvan aukaisemisiin. Että näki sen kyllä sen viimeisimpänä keinona ja kyllä se on kuitenkin semmoinen iso asia, että sitä pitää pohtia pitkään eikä kannattaa ottaa tämmöisessä paneelissa lopullista kantaa kenenkään, että parempi on purreskella asia sitten paljon pitemmällä aikaa. Ja alltså det kommer igen en synpunkt att det är nog det sista man bör gå, det sista verktyget för att det hade blivit ja, mycket tjafs längs älven mellan olika turistföretagare till exempel och en svårt att lösa det på ett smidigt sätt. Joo, helppoa kysymystä, et laittanut tähän loppuun, mutta niin kuin me tiedetään varmaan jokainen tähän mennessä, että tänne on jokainen omin päin saanut tulla, niin elämä ei ole koskaan reilua ja ei tästäkään kysymyksestä ja tästäkään ratkaisusta reilua saa mitenkään. Se tulee aina sattua johonkin ja sen takia mä koen, että yksi asia, minkä takia me ollaan täällä, niin on se, että me lähdetään näitä asioita juurikin nostamaan pöydälle ja suunnitteleen sitä, että miten se tehdään, koska siis sehän tapahtuu kerrasta poikki. Yhtenä ja samana päivänä kalastus päättyy, se sattuu toisiin enemmän kuin toisiin. Elämä ei ole reilua, näin se vaan on toteutettava. Se, että miten siihen kukanenkin pystyy reagoimaan, niin se pitää olla ennakkoon suunniteltuna. Meillä pitää olla aina plan B olemassa kuitenkin. Tai sanotaan näin, että on aika hyvä olla plan B yleensä. Oli asia mikä tahansa, niin näitä pitää lähteä työstämään ja tämä on varmasti sellainen asia, jota huomenna on hyvä lähteä myöskin osittain keskustelemaan, että minkälainen työ, minkälainen projekti tämä on lähteä tätä suunnitelmaa tekemään. Ja sama juttuhan se on sitten merellä rysät kiinni, se on myös kerrasta poikki juttu, meidän täytyy kuunnella sitä luontoa, eihän meistä kukaan sitä päätöstä halua tehdä. Mistä kukaan halua keskeyttää sitä kalastusta ehdon tahdon. Mä oon aikanaan sulkenut Ylläksen ladut kesken kauden. Voin kertoa lisää illallisella, minkälainen homma se oli. Kovia päätöksiä pitää pystyä tekemään ja niistä kannetaan vastuu, mutta kun ne on hyvin suunniteltu ja vähintäänkin perusteltu, niin niiden päätösten takana pystyy seisomaan selkä suorana. Joo, alltså kort och gott, livet är inte rättvist. Nej, men alltså, man ska kunna ha en plan B. Och vi har ett möte för att kunna diskutera frågor som det här. Och kunna ha en lösning ifall vi kommer till en situation där det skulle bli att stänga ner fisket. Så länge vi har kött på benen och kan förklara vårt beslut och stå bakom det så finns det såklart möjlighet. Men det är ingen lätt fråga. Ei ole seuraavakaan, eli viimeinen kysymys helppo. Siellä Jarnokin voi kommentoida sitten lankojen päästä. Elias Kalerva myös, tämä on teille yleisökysymys. Maria S. on
esittänyt, että voiko matkailuelinkeino perustua uhanalaisen kalan kalastamiseen, jos samaa uhanalaisuutta käytetään perusteena ammattikalastuksen lopettamisvaatimuksen? Om jag förstår frågan rätt så kommer det från publiken eller i chatten här att kan turismföretag använda sig av en fisk som är som inte är livskraftig samtidigt som vi vill att yrkesfisket ska avbryta sitt fiske. Krockar inte det lite med varandra? Jo, ja edelleen tosi hyvä tähän loppuun. Niin jos matkailu perustuu vaan ja ainoastaan yhteen kalaan, niin se on tosi ohuelle pohjalle rakennettua. Se pitää perustua oikeastaan tähän alueen vetovoimiin, niihin kalalajeihin. Totta kai tämä lohi on keskeisin ja kansainvälisesti houkuttelevin vetonaula, mitä meillä on tarjota. Jos kalastusmatkailussa tuotetaan palvelua, joka perustuu lohen kalastukseen, niin sen palvelun tuottamisen kanssa voidaan tehdä hienosäätöä. Ja jos lähdetään siitä, että palvelua tarjotaan muun muassa kansainvälisille matkailijoille, niin ne on tottunut käytäntöihin ja toimintatapoihin siinä kalastuksessa, joka ei vaaranna sitä lohikantaa, se ei välttämättä tapa sitä kalaa, tai se kala ei välttämättä kuole siinä yhteydessä. On hyvin todennäköistä, että se selviää siitä, kun toimitaan oikeanlaisilla välineillä ja hyödynnetään sitä ammattitaitoa, jota meillä kalastusmatkailupuolella jalkautetaan kentälle niin Lappian toimesta täällä Suomen puolella kuin sitten Kiirunassa Jesper, joka on tuonut opiskelijat tänne, niin pojat niin kun käy näitä asioita läpi ja sieltä tulee ammattimaisia toimijoita kentälle, jotka osaa sitten sen kalan käsittelyn niin, että se kala matkaansa jatkaa. Kärnän välis. Joo, alltså det kommer svar här att det, visst det är ute på tunn is det här, men alltså det är ju svårt att förlita sig på att sälja in en enda art och så bara leva på laxen och sälja laxen, då är du ute på tunn is. Men på samma gång säljer du in fisket till en internationell publik eller och har guider som vet vad de sysslar med, så kan du ha ett hållbart fiske där du inte prompt behöver slå ihjäl fisken du fångar, utan du kan bedriva ett fiske där fisken överlever, kort sagt. Kalle. Joo, aika vaikean kysymyksen pani viimeksi ja ehkä eniten ottaa vastausta multa, mutta eipä siinä mitään. Kun on elämä tähän mennessä opettanut, että pitää vastata vaikeisiinkin kysymyksiin. Kyllä minä aika paljon viitaan siihen, mitä Elias sanoi, että onhan niin kuin maailmalla esimerkkiä siitä, että kalastusmatkailua toteutetaan ottamatta erääksi sitä saaliskallaa. Toki silloin kannattaa järjestää se pyyntivarustus semmoiseksi, että ei ole väkäselliset koukut ja kala ei siitä sitten vahingoittu, eikä sitten ole mikään pakottavat keinot, vaan perhovapaa. Silloin se on niin kuin minun mielestä olisi eläinystävällisesti toteutettavissa. Mutta minun mielestä tässä voihan sekoittaa eri väärät asiat keskenänsä. Nyt on puhe Tornionjoella siitä, että onko lohi MSY-tasolla vai ei. Ja se on eri asia, onko se uhanalainen. Minun mielestä Tornionjoen lohi on luokiteltu viime aikoina silmällä pidettäväksi. Meritaimen on erittäin uhanalainen. Aikaisemmin se oli äärimmäisen uhanalainen. Ja siitä on ehdottomasti pidettävä kiinni, että semmoisen kalastukseen on suhtauduttava äärimmäisen pidättyväisesti, aina vapautettava. Mutta on huomattava, että tämä lohen osalta tilanne on eri. Se, vaikka se on silmällä pidettävä, niin se ei ole niin absoluuttinen sitten sen pyytämisen estäminen kuin mitä sitten taas uhanalainen. Mutta todella vaikea kysymys ja toilla aivan lopullista vastausta en voi antaa, mutta pyydän erottamaan tämän nykyhetken tilanteen. Kiitos.
Ja miltäs Jarno tämä kuulostaa sillä linjojen päässä? Toki tuli hyvä korjaus, että se oli yleisökysymys ja puhuttiin uhallista lajista, ei näin suinkaan ole, mutta miten asiana kuitenkin tämä peruste, että kun on laji, jota pyritään pelastamaan huolimatta statuksesta, niin miltä se kuulostaa, se, onko se peruste oikea ja sama teille kuin tuolla Jokivarassa? No ei se ainakaan ainoa ihan sama ollut se peruste, ja mä ainakin peräänkuuluttaisin, että taas sitä tasavertaisuutta, mitä täälläkin on tänään paljon puhuttu, että jos pohjoisessa saadaan kalastaa lohta, niin kyllä mun mielestä meilläkin kuuluisi saada kalastaa se kiintiön puitteissa lohta, mitä meillä on, ja jos me ajatellaan viime kevättä, niin me tähän lyötiin Selkämerellä uhanalaisuuden takia kalastus kokonaan säppi, ettei saanut kalastaa lohta Älijungajoen takia. Kyllähän se merellä on nähty jo, että se on niin kuin mahdollista. Tämä vaan niin kuin homma tapahtuu vähän niin kuin sormia napsauttamalla kysymättä oikeastaan elinkeinolta mitään tässä asiassa. Että se, tämä niin kuin askanatta on vaikea kysymys. Tähän ei ole suoraa vastausta. Ja mun mielestä olisi kaikista paras, kun lähtisi siitä ajatusmaailmaa, että kaikilla olisi mahdollista kalastaa se lohi silloin, kun se on sille ihmiselle tai sille elinkeinolle tai sille matkailulle niin kuin parhaassa niin kuin mahdollisessa niin kuin tilanteessa, eikä venyttää niitä kausia niin kuin myöhäiseksi tai aikaiseksi tai jotain muuta, vaan silloin, kun se lohe on oikeasti niin kuin mahdollista kalastaa ja kalastetaan sen verran, kun se kanta antaa mahdollisuuden. Ensi vuonna se antaa merelle mahdollisuuden kalastaa 8989 lohta, ja jos aikaistettu kalastus jatkuu, niin se tarkoittaa 2300 lohta aikaistettu kalastukseen, mitä voidaan kalastaa, eli 25%, ja loppu tulee sen myöhemmän kalastuksen yhteydessä. Tämä on se fakta, millä me lähdetään ensi vuotta merellä viemään eteenpäin. Joo, det är korta eller koncisa svaret på länkvåt. Joo, han tycker att man ska få fiska helt enkelt laxen när det finns fisk att fiska. Alltså när det är bäst ska du få fiskarna. Och förlita sig på siffrorna som de tas fram. Och man ska hålla sig inom kvoten, och så får forskarna plocka fram siffrorna. Kiitos kaikille panelisteille. Onko siinä vielä ehdotonta loppukaneettia? Vailla Uurian saat sen tällä kertaa, ja sitä annetaan käytännön ohjeet. Kiitos. Mä olisin vain kysynyt meidän ruotsalaiselta kollegolta ihan lyhyen kysymyksen. Hyvä. Mä sanon sen ensin suomeksi, sitten ruotsiksi. Eli mä mietin sitä, että näkevätkö Dan ja Jens, että on tarvetta uusille säätelytoimille tulevaa kautta varten. Jag tänkte fråga av Dan och Jens, när ni nu råkar vara här båda. Hur ser ni på den här situationen? Ser ni att det finns behov av ytterligare regleringsåtgärder för nästa kommande säsong? Ni kan svara så här helt fritt och personligt utan att vi ser det som något ställningstagande. Men det skulle vara bara intressant att höra. Vi tycker ju att det finns orsak till ytterligare åtgärder. Ska jag börja lite snabbt? Vi har ju inte data. Vi har inte prognoser någonting, så naturligtvis kan man inte säga någonting säkert. Men om vi spekulerar att prognoserna kommer att se ut som inför i år, då är svaret ja. Då måste vi göra mer från min sida. Jens? Joo, kävi vaan bekräftä. Jäkkiä käännän, Danin vastuksi, että meillä Ruotin puolella ei ole vielä tietoja, mitä tarvitsee sanoa, että antaa hyvän vastauksen, mutta jos tieto näyttää samalla tavalla, niin kuin tein viime vuonna, niin joo, tarvitsee parempia vai toisia sääntöjä. Jens. On mei. Alo. Sulla vihör. Det verkar vara någon fördröjning med ljudet här på länk. Jag kan egentligen bara bekräfta det som Dan sa. Vi förde ju en diskussion kring åtgärder föregående år, och vi förutsätter utifrån den situationen som nu är i samband med 2024 års uppvandring, som inte har varit mycket bättre än 2023, att vi kommer behöva
fortsätta diskussioner kring konkreta åtgärder för laxen i älven. Ja, samma vastuus oikeastaan Jensiltä, että me jo viime vuonna puhuttiin säännöistä, että aika kovasta säännöistä, mutta pitää vielä jatkaa keskustelut tänä vuonna. Jospa ne jossain vaiheessa toteutuu. Annetaan sinne juoksumikki. Aatte tuonne keskelle ja... Sillä aikaa, kun mikkiä siirretään, niin minä sen verran vielä toteaisin tuohon uhanalaisen kalan pyytämiseen, että merellähän on monia eri kantoja. Ja siellä on uhanalaisia, tänäkin päivänä pyydetään jatkuvasti. Mutta kun se pyydetään kantakohtaisesti joesta, niin silloin ollaan biologisesti turvallisella tasolla. Ja turvathan niin tulevaisuutta varten geneettinen monimuotoisuus ja yleensä lohin säilyminen lajina. Että ei ole niin sillä tavalla relevanttia verrata että niin merellä uhanalaista ja joessa. Käytännössä niin voi vahvimmista joista paremmin pyytää kuin mitä sekakantoina merellä. No niin, tämä oli vähän eri kysymykseen jo vastaus siihen edelliseen, mutta... Joo, det var ett svar på en tidigare fråga om det här att fiska, alltså både havs- och älvkvoterna. Och det var väl egentligen att det är lite svårt att jämföra dem, för i havet fiskar du på ett blandbestånd och i älven så kan du fiska på en specifik, på ett specifikt bestånd. Olkaa hyvä, siellä oli puheenvuoro. Thanks very much. First, welcome home, Orion. I hope it was warmer where you were, of course. Yeah, now, Orion, you're out of Eason, of course. Should I take this in English so we don't have to translate? Yeah. Okay. Yeah, we'll take it in English so we don't have to translate. Well, most people get the idea. Orion, you talked about Finland uses a different system for coastal fishing, of course, and you use the plomb system, and we in Sweden, many of us see this as positive. This is something we talk about with SWAM often and say something that we should use. But on the other hand, you use a longer season, of course. Now, with the longer season, there is this thing that you are catching early salmon, which isn't just the large Torne River salmon. You're also catching salmon from these weak river stocks that we are so concerned about in Sweden. They're often early salmon are these small river stocks. So my question would be, can Finland think about change of having a closed or a shorter season at the start of the season so as not just to protect large Torne River salmon, but also these small river stocks in Sweden, because this is a lot more than Ljungan we're talking about here. There's been a lot of talk about Ljungan, and I can understand why people are trying to talk about Ljungan, but of course there's six other rivers at least that are suffering as well. So that's the question. Can Finland think about protecting not just Torne River big salmon, but also Swedish small stocks? Thank you. And not in Sweden, we have in Finland also. Yeah, okay. Suomeksi. Ei tarvitse kääntää. Varmasti tässä niin kuin ymmärrettiin sen riittävästi. Thank you, Glenn. Thank you for your question. Of course, we can think about everything. That's natural. I don't know if you got the translation, but I explained that we have this longer season, but we have the effort restrictions also. So the fishermen can fish only with one trap net, later on with two trap nets, and in the beginning of the season they can take only 25% of their TFC. So there is a effort restriction which is very effective, and this has been evaluated by Luke, and they have said that it doesn't pose a threat, at least to the Tornionjoki River. And then you speak about the smaller rivers in Sweden, and of course that can be a concern. I think what that was extremely interesting was that the scientific fishery from this year showed that we're not getting these salmon. Of the Ljungan fish, we got 0 to 3, but the other ones were stronger Botnian Bay stocks on the Swedish side. I mean, the majority was, of course, Tornionjoki River, but then we had some from the Swedish side, and they were stronger
stocks, they were not Rickleon and these. We couldn't find them, at least so far. So in a way, it showed that this year it wasn't a problem. Okej, tack. Lars Munk, Hard of Lapland, jobbar inom besöksnäring på svensk sida. Har jobbat med laxfiske i snart 20 år här i Tornälven. Jag har en liten fråga till dig, Jens. Jag tänkte, du har inte fått så många frågor som du förtjänar. Örjan, tack för det du sa tidigare. Det var fint att höra att Finland inte kommer att tillåta fjolårets restkvot att överföras till 2025. Och då blir min följdfråga då till Jens. Hur ser jag på det? Tänker ni också strypa det för svensk del? Och för svensk del kom man då i samband med förhandlingarna så antog man ju, ställde sig bakom det statementet i den mån att flexibiliteten inte får användas för annat än möjligtvis täcka upp för bifångster eller oavsiktliga fångster av lax. Så en konsekvens av det kommer ju vara att vi i alla fall inte kommer kunna fördela den delen av kvoten för riktat fiske efter lax. Så är det. Och den kontroversiella eller svåra frågan i bedömningen, det är ju egentligen, tycker vi då, inte ifall flexibiliteten ska överföras från ett år till ett annat, utan snarare hur den i så fall senare fördelas för riktat fiske och vilken utsträckning den nyttjas. Remember, Glenn, that the audience in the stream doesn't hear you. Det var ett beslut att ingen land ska använda det. Även Polen och alla de här. Och Finland ska inte använda det. Och Sverige sa att de som det där Jens sa här kommer att använda det eventuellt endast för bifångster och så här. Så det blev en betydlig markering och begränsning. Och kysymys oli, että Orjan tämä näytti, että lohen kiintiöitä ei voi siirtää vuodesta vuoden, jos jää kiintiöitä. Niin oli kysymys, miten Ruotti meinaa tähän. Ja Ruottilla on sama meininki, että ei voi muuten muutako jos tarvitsee siirtää pelagisen kalastuksen, että siihen tarvitsee lohta, niin siihen voi jonkun verran. Tai niitä ylisiirtoja Ruotsi haluaa rajoittaa siihen, että käytetään sivusaalita varten tai satunnaisia lohisaalita varten. Eli meidän linjaukset oli pikkasen erilaisia siinä. Me ei oteta vastaan sitä ollenkaan. Mutta nyt vi måste sluta diskussion. Ollaan yliajalla ja meidän tekniikka on jo tunni ollut täällä ylimääräistä. Minä olen hänelle velekaa vähintään päivällisen, mutta katsotaan se sitten sen luonnossa maksu jotenkin eri lailla. Kiitoksia paneelistille, kiitoksia yleisölle, kiitoksia etäosallistujille oikein paljon ja meille varatulkillekin vielä. Illallinen on merkitty alkavaksi puolen tunnin